Drick ur ditt glas. Se döden på dig väntar. Slipar sitt svärd och vid din tröskel står. Liv ej förskräckt, han blott på gravdörren gläntar. Slå den igen, kanske än på ett år. Большую, трудную и славную жизнь. Более 60 лет его имя неразрывно связано с рабочим движением. Прощай нас, дорогой друг и товарищ. Великое дело, которому ты посвятил всю свою жизнь, бессмертно. Оно победит вопреки всем препятствиям. Punaisella torilla puhui Otto Ville Kuusinen. Vuosi oli 1962. Hän kuului Neuvostoliiton korkeimpaan johtoon. Kaksi vuotta myöhemmin samat vuorosanat lausuttiin hänen omissa hautajaisissaan. Ensimmäisenä päivänä, kun istuttiin, niin en minä huomannut sitä, että ihmisiä kulkee. Toisena päivänä minä rupesin ajattelemaan, että mikä ihme humina käy sellainen. Ja sitten minä vasta huomasin, että siis jo toinen päivä on, kun ihmisiä kulkee, se humina on siitä. Tytär Riikka. Leski Marina Amiragova, poika Heikki, tytär Hertta. Oli juuri sellainen tämä, että on nyt edesmennyt hyvä ihminen. Ja satoi niin, että minä ajattelin, että luontokin itkee. Kuusinen Otto hurjastelee Venäjällä. Syntyi Laukaalla 1881, presidentti, kuoli 1964, kutsuttiin koulun 100-vuotisjuhliin, ei saanut viisumia, kansanvaltuutettu, isänmaan petturi, kommunistikomissaario. Suurimpia ovat olleet ne, jotka yksin Jumalaan luottaen ovat tunnolla tehneet rehellistä työtä, jalon oikean asian eteen, sillä heidän elämänsä on aina jättänyt pysyväisimmän ja kauneimman jäljen ihmiskunnan pyrkimyksessä täydellisyyttä kohti. Viime vuosisadan lopulla oli suurin osa suomalaisista maalaisköyhälistöä, niin myös Kuusisen suku. Otto Ville sai mahdollisuuden opiskella. Se oli tie ylöspäin. Nisulan kartano Luhangalla. Kun Otto vieraili luokkatoverinsa luona, hänet sijoitettiin nukkumaan renkitupaan. Hän ei tuntenut kuuluvansa kumpaankaan näistä kahdesta maailmasta. Vuonna 1900 hän lähti Jyväskylästä Helsinkiin opiskelemaan. Oli alkamassa järkeisuskon vuosisata. Tiede tulisi vapauttamaan ihmisen. Maailma oli valmis muutokseen, mutta kaikki eivät halunneet sitä nähdä. Alistetut, kaupunkityöväestö ja maaseudun köyhät järjestäytyivät. Pian oli Suomen sosiaalidemokraattinen puolue suhteellisesti Euroopan suurin. Den enda arbetare Karl Marx träffade i sitt liv, det var hans egen oäkta son.
Han hade alltså en son som han inte ville kännas vid, som då skymtade någon gång och som Marx då petade bort, och han var alltså arbetare. Työväenluokan tavoite oli utopia. Sosialismia ei oltu toteutettu vielä missään. Se on niin selvää ja järjellistä, kenelle vain. Genom Hegels och Marx inflytande så har 1900-talet blivit som det har blivit då. På gott och ont, mest på ont kanske man ska säga nu, jag vet inte. Hegels logik som bygger på ett tes, antites, syntestänkande. Alla begrepp då, ta natten till exempel. Man kan inte definiera natt utan att tänka på dess antites, det vill säga dagen. Och det som föds, den nya syntesen, det är då gryningen när natten övergår till dag. Det finns inga fasta begrepp hos Hegel. Och det är likadant hos Snellman. Och det här är en helt central tankegång hos Otto Wille Kuusinen. Hän opiskeli yliopistossa filosofiaa, estetiikkaa ja taidehistoriaa. Lahjakkaan nuoren miehen edessä oli loistava ura kulttuurin tai tieteen alalla. Mutta valistusfilosofian perinne ja muutoksen tuulet Euroopasta kutsuivat osaa nuoresta sivistyneistöstä kohti uudenlaista kansainvälistä romantismia, sosialismia. Koulutoveri Jyväskylästä, Sulo Vuolijoki ja Edward Jylling olivat Yrjö Sirolan ja Kuusisen kanssa perustamassa ylioppilaiden sosialistista yhdistystä. Kansainvälinen sai suomalaiset sanat, kääntäjinä Vuolijoki, Jylling ja Kuusinen. Vallankumousyritys Venäjällä. Suurlakko. Myös Suomessa se suuntautui tsaarin valtaa vastaan. Koko Helsinki on lakossa. Myös pienet sanomalehden myyjät. Myös poliisi. Työläiset ja porvarit perustavat omat järjestyskaartinsa. Vallankumousromantiikka tempaa Kuusisen mukaansa. Hänestä tulee poliitikko. Uudesta lehdestä tuli sosialismin teoreettinen lipunkantaja Suomessa. Lehti oli astinlauta ylöspäin. Kaikista sen perustajista tuli kansanedustajia. Kuusinen kuului eduskuntaryhmänsä johtoon. Yrjö Kallinen kirjoitti, hän puristaa pitkään ruoskan vartta, kunnes äkkiä lyö ja lujaa. Sosiaalidemokraattisessa puolueessa Kuusinen nousi varapuheenjohtajaksi. Hän opetti puolueen poliittisessa koulussa. Kielitaitoisena Kuusinen hoiti myös kansainvälisiä suhteita. Elantonsa hän hankki toimittajana Työmieslehdessä. Rahahuolet ahdistivat Kuusista koko opiskeluajan. Toisin kuin muilla ylioppilailla, oli hänellä elätettävänään perhe. Ensimmäisenä opiskeluvuonna kihlattu Saima Dahlström synnytti lapsen, joka pian kuitenkin kuoli. Saima oli yksi Nisulan kartanon tyttäristä. Saiman vanhemmat antoivat avioliittoluvan vasta, kun Kuusinen keskeytti vuodeksi opintonsa ja meni työhön. Hertta syntyi vuonna 1904, Esa 2 vuotta myöhemmin. Pian lapsia oli 4. Isä lauloi sen laulun, että Iisa ja äiti ja Hertta ja Iisa, Riikka ja Heikki ja Taani. Eli siinä oli koko meidän perhe, joka Helsingissä eleli. Vuosi 1915. Kansanedustaja Kuusisen elämä oli pikkuporvarillisen vakaata. Voi leikkiä sillä lailla, että juostiin peräkkäin kovasti, kun isä tuli kotiin, niin kovaa vauhtia lähettiin kaikki 5 lasta isä peräkkäin juoksemaan. Oli aina hauskaa, kun isä tuli kotiin. Se kuva mulle jäi, että isä oli hyvin paljon pois. Joko on lehden toimituksessa tai sitten eduskunnasta on poispäin. Ja sitten joskus saattoi vähän meitä lapsia, vähän
niin kuin harmittaa se, että sitten kun isä tulee kotiin, niin hänellä onkin teatterilipuut, äidin kanssa menevätkin sitten teatteriin. Kuusisella oli aikaa kulttuurille. Musiikin teorian opettajaksi hän löysi Elmer Dichtuniuksen. Heidän ystävyytensä teki Dichtuniuksesta runoilijan. Se aina sieltä niitä korkeita ääniä, se soitti niin kuin hellimiä vaan aina sitten meille. No minä tykkäsin kauheasti siitä. Mutta sitten kun se alkoi oikein sitä soittamista, niin sit tärisi kaikki. Me oltiin toisessa huomassa. Näytti, että se rikkoo meidän piano. Maaliskuu 1917. Tsaarin vallan kukistuminen herätti Suomessa toiveen itsenäisyyden toteutumisesta. Heinäkuussa vasemmisto-enemmistöinen eduskunta hyväksyi Kullervo Mannerin johdolla valtalain. Tekstin oli laatinut Kuusinen. Vasemmisto vertasi sitä itsenäisyysjulistukseen. Valtalain hyväksymistä seuranneet tapahtumat osoittivat selvästi, ettei Suomen itsenäisyys, vaan työväenliikkeen nujertaminen oli porvariston ensisijaisena tavoitteena, jonka saavuttamiseksi se oli valmis turvautumaan Venäjän vastavallankumouksellisten voimien apuun. Niin tapahtui. Venäjän väliaikainen hallitus hajoitti eduskunnan. Mutta Kerenskillä itsellään oli lähtö lähellä. Poliittiset ristiriidat Venäjällä kärjistyivät kohti sekasortoa. Lenin joutui kesällä pakenemaan Helsinkiin. Kuusinen tapasi hänet Hakaniemessä. He kävivät pitkän keskustelun, jonka aiheena olivat valtioteoriat. Lokakuu 17. Bolshevikki-vallankumous sysäsi vasemmistovoimat liikkeelle myös Suomessa. Marraskuussa työläiset ja punakaartilaiset julistivat yleislakon. Joukot olivat valmiita vallankumoukseen. Puolue ja sen johto vältteli vallankumousta. Sen sijaan, että se olisi pyrkinyt, se ajautui siihen. Tammikuussa 18 juuri itsenäistynyt Suomi jakautui kahtia. Tämä on rangaistus, eikä siitä pääse, että tämä on rangaistus syntiemme tähden. Emme ole osanneet, emmekä ymmärtäneet tehdä oikeutta kaikille. Menneisyyden varjot yhtyvät tulevaisuuden varjoihin, ja päämme päällä vaakkuu pessimistinen pimeä. Takana ovat portit kiinni muuratut. Paluutiet ovat haudoiksi avautuneet. Takana on kuolema. Ei ole siis enää muuta käskyä kuin eteenpäin. Sisällissota. Koko syksyn ajan olivat valkoiset varustautuneet yhteenottoon. Punaiset ryhtyivät vasta marraskuussa epätoivoisesti hankkimaan aseita. Niitä ostettiin Pietarin bolshevikeiltä ja saatiin venäläiseltä sotaväeltä. Valkoiset tukeutuivat Saksaan. Helsinki on roskaväen vallassa. Esikaupunkien ja vallityöläisten 10,000 laumat näyttävät sen keskukseen pahimman törkynsä tyhjentäneen. Punaisilta puuttui kunnollinen sodanjohto. Neuvottomuutta, saamattomuutta ja kohtalokasta tapahtumien kulun tyyntä seuraamista ja ohjeiden odottamista, mutta myös verratonta sitkeyttä ja pelottomuutta taisteluissa. Kansanvaltuuskunta istui Helsingissä. Kuusinen oli opetusministeri. Hän laati luonnoksen uuden Suomen perustuslaiksi. Sen tavoitteena ei ollut sosialismi, vaan sveitsiläistyyppinen demokratia. Punaisen
naisten tappio oli jo selvä, kun miehet vielä marssivat kohti taistelua. Valtioneuvoston linna on tyhjä, punainen johto paennut. Viimeisenä iltana ennen lähtöään Suomesta Otto Ville Kuusinen soitti Bellmanin laulua kuolemasta. Haave yhtenäisestä kansasta oli kuollut. Sirola ja Kuusinen tapasivat Leninin Pietarissa. Lenin ymmärsi Suomen punaisia. Trotski moitti heitä ankarasti vallankumouksen epäonnistumisesta. Kuusinen oli tullut uuteen maailmaan. Ilmesty punainen hevonen. Tule, loikkaa maan päälle. Sinun liekasi on sateenkaari, valjaasi napapiiri. Tule, syöksen maapallon vanhoilta raiteilta ja johda meidät uudelle tielle. Suomessa punaliput oli poljettu saksalaisten saappaiden alle. Tuhansia punaisia tapettiin. Kymmenet tuhannet olivat vankileireillä. Saima ja lapset pakenivat Nisulaan vastahakoisten sukulaisten luo. Se ei ollut sen helpompaa siinä mielessä, että se jatkui se hirveä. Siis ei saanut mitään punaista vaatteessakaan pitää. Otto Ville Kuusinen, Suomen kommunistisen puolueen isä. Paineet punaiset johtajat perustivat puolueen syyskesällä 18. Sen tavoite oli vallankumous Suomessa. Puolueen linja raportoitiin heti toveri Leninille. Lenin on johtaja ja venäläinen aatelismies, joka pitää itseään oikeutettuna panemaan toimeen Venäjän kansalla julman kokeen, joka on tuomittu epäonnistumaan jo etukäteen. Lenin irroitti Venäjän maailmansodasta, mutta oma maa ajautui sisällissotaan. Kapitalisti Anglii, Amerikki, Franssi vedut vainu protiv Rossii. Северного Кавказа, желая восстановить власть царя, власть помещиков, власть капиталистов. Vastakkain olivat tsaarinajan upseerien johtamat, ulkomaista aseapua saavat valkoiset ja punaisten uusi armeija. Nuori neuvostovaltio sai osakseen kansainvälisen vasemmiston myötätunnon. Vallankumouksen onnistuminen Venäjällä herätti alistettujen toivon. Intiassa pyrittiin irti siirtomaan vallasta. Kiinassa vaadittiin demokratiaa. Kommunistisia puolueita perustettiin. Saksassa luhistui keisarivalta. Maailma oli vallankumouksesta raskaana. Marsi 1919 года Москве состоялся международный съезд коммунистов. Kominternin tavoitteena oli oikeudenmukainen maailma. Tie siihen oli vallankumous. Kansainvälinen työväenliike jakautui lopullisesti kahtia. Sosiaalidemokraatteihin ja kommunisteihin.
Коминтерн возник под идеалами, ну, казалось бы, самыми светлыми и правильными. То есть идеалами всеобщего счастья, равенства, справедливости. А для этого надо просто уничтожить империалистов, так сказать, определенную сбросить политическую систему, которая существует в разных странах. Но это утопическая мечта. SKP:n valtuuttamina Sirola, Manner ja Kuusinen olivat perustamassa Kominternia. Puolueessa kyti jo ristiriita, jako Mannerin ja Kuusisen kannattajiin. Kominternin toinen kongressi juhli, vaikka edes Venäjällä vallankumous ei ollut tavoitteissaan. Sisällissota jatkui. Punaisten puolella soti kansainvälisiä joukkoja. Niitä varten oli Pietarissa sotakoulu, jossa tehtiin suomalaisistakin punaupseereita. Otto Ville Kuusinen toimi koulussa komissaarina. Toukokuussa 19 Kuusinen lähetettiin Suomeen tehtävänään aseellisen kansannousun aikaansaaminen. Valepuvussa, etsintä kuulutettuna liikkunut Kuusinen kiehtoi yli luokkarajojen. Myös Mannerheimin adjutanttia Axel Galleen Kallelaa. Hella Vuolioki oli yksi tärkeimmistä suojelijoista. Kuusinen joutui toteamaan, että Suomi ei ollut valmis vallankumoukseen. Toinen tie oli poliittinen toiminta. Kuusinen osallistui siihen salanimellä. Kommunistit päättivät vallata sosiaalidemokraattisen puolueen. Ammattijärjestöjen liitossa se onnistui. Kuusisella oli romanssi kansainvälisen seikkailijattaren Lydia Stalin kanssa. Kuusiseen rakastui puolestaan Aino Sarola. Ystävänsä Dick Tuuniusta Kuusinen ei uskaltanut tavata, vaan kirjoitti tälle pitkiä kirjeitä. Kuusinen sävelsi ja runoili. Helmikuussa tuli Vaasasta viesti. Etsivä keskuspoliisi oli vihdoin tavoittanut takaajetun Kuusisen. Helsingin työläiset ilmaisivat inhonsa perkeleelliselle porvaristolle. Punaisella torilla Nikolai Buharin piti muistopuheen suurelle suomalaiselle. Kai te tiedätte sen, että oli sitten kirjoituksia kaikissa lehdissä isän hautajaisesta. Ne kehuvat sitä vihollisetkin. Kommunistin kuolema osoittautui humalaisen poliisin huijaukseksi. Olen Neuvosto-Venäjän kansalainen, kirjoitti ylösnoussut Kuusinen. Koska Suomen sosiaalidemokraattisen puolueen valtaaminen epäonnistui, perustivat vasemmistolaiset oman sosialistisen työväen puolueen. Kuusinen oli valmis jättämään Suomen. Vasta nyt hän halusi tavata perheensä. Oli jotenkin niin uskomatonta onne, että sinä isä on elävänä siinä. Hän sanoi, no mitä sinä tulet tänne, vaan tule ja istu isän polvelle. No ja siitä se elämä lähti menee. Hirtan kanssa he pelasivat sakkipeliä. Kuusisen perheen viimeinen yö. Äiti kampasi jollakin kammalla, isä muuttuu tummaksi, tummatukkaseksi. Ja ne jotain puhuivat kovasti keskenään. Minusta tuntui, että se oli jotain tulevaisuudesta luultavasti. Minä ainakin niin kuvittelin. Mutta en minä osannut kuunnella niitä sanoja. Mutta se vaan, että minä seurasin koko ajan, kuinka he kiinteästi juttelivat ja äiti kampasi sitä tukkaa. Suuntana oli länsi, Tukholma.
olin ladattu, tähdätty julminta meren hirmua sydämeen. Minä alleveen, oi elämää, syvä vaahtopää merimyllertää, ei etennää, ei jälkijää. Mulla suunta on tää ja määränpää ja elämäntyöni mä täytän. Ja tämän runon tekijä oli runoilija nimeltä Usko Sotamies. Mutta me tiesimme, että itse asiassa tämä runon tekijä oli Otto Ville Kuusinen. Kuusinen. Pietarissa suomalaiset kommunistit olivat selvittäneet välejään. 8 ihmistä kuoli. Tukholmaankin lähti tappajia, mutta he sortuivat ryyppäämään, eivätkä päässeet perille. Venäjällä jatkui sisällissota. Lenin ajatteli maailman vallankumousta. Hän kutsui Kuusisen Moskovaan kirjoittamaan maailman kommunistisille puolueille perusteesit. Niissä luotiin yhtenäinen malli toiminnalle kaikissa maissa. Vallankumoustyötä oli tehtävä joka päivä ja kaikkialla. Kominterin innoittamana perustettiin Kaukoidän kansoille oma internationaali. Naiset ja nuoret saivat omat järjestönsä. Kominternin kolmas kongressi. Moskovaan kerääntyi kommunisteja ympäri maailmaa. Sisällissota oli päättymässä. Maassa vallitsi kurjuus. Ihmisiä kuoli nälkään. Teoreetikot joutuivat toteamaan, että todellisuus ei noudattanut käsikirjoitusta. Maailman vallankumouksen profeetta Trotski. Kominternin puheenjohtaja Zinoviev. Vallankumouksen lemmikki Buharin. Keski-eurooppalainen älykkö Radek. Tuleva suuruus, bulgarialainen Dimitrov. Otto Ville Kuusinen. Kongressin tunnus oli kotoisin hänen teeseistään joukkojen pariin. Talous oli romahtanut. Lenin veti johtopäätöksensä. Vallankumouksellinen puolue joutui päättämään kapitalismin osittaisesta sallimisesta. Alkoi uuden talouspolitiikan nepin aika. Valtion yritykset vastasivat kilpailuun. Runoilija Majakovski kirjoitti niille iskulauseita mainostoimistossa. Aino Sarola oli seurannut Kuusista Moskovaan. Sinne saapuivat myös vanhimmat lapset Esa ja Hertta ja myöhemmin Riikka. Politiikan peluri Otto Ville Kuusinen nautti työstään Kominternissa. Eri maiden puolueet katsottiin, että ne ovat yleismaailmallisen kommunistisen liikkeen osastoja, joukko-osastoja, pataljoonoja vai divisioonoja vai mitä perkele rykmenttejä ne sitten olivat, niin he suunnittelivat tätä.
siellä. Suorittivat kokemusten vaihtoa, järjestivät matkoja, salamatkoja sinne ja sieltä tänne. Ei mitään, ei missään murhatarkoituksessa ja niin poispäin, mutta poliittisessa, koska he olivat joka maassa lähes vainottuja nämä kommunistit. Euroopan tie proletaariseen vallankumoukseen käy Saksan kautta, totesi Zinoviev kesäkuussa 1923. Syksyllä Komintern vaati saksalaisilta kommunisteilta suoraa toimintaa. Lokakuun 22. Kominternissa odotettiin viestiä Saksasta. Turhaan. Lahja Leninille ei toteutunut. Hotelli Lux. Kansainvälisten kommunistien majapaikka Moskovassa. Lux oli mekastusta, ilonpitoa, riitelyä, avioliittodraamoja, potkaa, ruuan käryä, ihanteellisuutta ja ihanteettomuutta. Tässä kummallisessa ilmapiirissä asuivat myös Otto Ville Kuusinen ja Aino. Neljäs kongressi. Lenin oli sairas. Trotskia pidettiin kruununperijänä. Плеяда политических деятелей, в общем, очень сильно менялась на протяжении 20-х лет. Они в революцию, в послереволюционное создание Коминтерна вошли полные революционного энтузиазма. Действительность оказалась совершенно иной. И они становились администраторами от политики. А для администратора, становящегося уже, по сути дела, не политическим деятелем, а бюрократом в политике, уже многие чисто человеческие. Tammikuu 1924. Советское народное хозяйство продолжает восстанавливаться на основе новой экономической политики. Neuvostovaltio oli vakiinnuttanut asemansa. Sen olemassaolo tunnustettiin ulkomailla. NEP antoi nimenomaan sen, mikä täytyykin antaa. Mutta sydämellä on omat järkiperusteensa. Usein NEP näytti minusta pelkältä uhkaavalta irvistykseltä. Runoilija Sergei Jesenin hirttäytyi. Majakovski tuomitsi hänet. Ei tässä elämässä kuolla vaikeaa, vaan vaikeinta on luoda elämää. Viides kongressi.
Eturivissä J.H. Lumivuokko, Kullervo Manner, Hanna Malm. Suomesta tulleet kokousedustajat ovat peittäneet kasvonsa. Taistelu vallasta Neuvostoliitossa ratkesi. Hävinnyt Trotski leimattiin rikolliseksi. Komintern järjesti oman oikeudenkäyntinsä vuonna 1927. Puhetta johti Otto Ville Kuusinen. Mitä yhteistä teillä mukaan bolshevikkien ja leninismin kanssa? Suomen vallankumouksen sankari opettaa minulle bolshevismia ja leninismia. Kun teille annetaan puheenvuoro, voitte kertoilla satujanne. Vieraillessani Donbassissa kaivosmiehet ilmoittivat, että eivät halua siirtyä trotskilaisen opposition puolelle. Millä kielellä te heille puhuitte? Trotski karkoitettiin. Stalin muutti rautaotteella talouspolitiikan suunnan ja käynnisti ensimmäisen 5-vuotissuunnitelman. Как неудержимо стремителен разбег, взятый нашей страной. И вот теперь партии открывают новую эпоху истории, эпоху социалистической индустриализации. Полный вперед! Зиновьев oli erotettu ja Buharin valittu Kominternin uudeksi puheenjohtajaksi. Kuudes kongressi jäi hänen ainoakseen. Buharin ja Kuusinen tunsivat toisensa hyvin. He asuivat samassa talossa Rantakadulla ja puhuivat yökaudet politiikkaa. Tämmöisillä ihmisillä, eihän niillä voi olla todellisia ystäviä, todellisia kavereita. Ei voi olla. Niillä voi olla tämmöisiä aatekumppaneita. Moskovassa on alkamassa keskiaika. Puhdistusoikeudenkäynnissä tuomittiin kerettiläisenä saksalainen Hausmann. Tuomaristossa istuivat Kuusinen ja Sirola. Отныне страна переходит от ремонта старых к выпуску новых локомотивов. Neuvostoliitto rakensi raskasta teollisuutta. Follow the crowd, get the big money. You make a pile and raise a pile, that makes another pile for you. Follow the crowd, we've reached 1 million, 2 million, 5 million. Watch us grow. Follow the crowd to the Empire City, the Wonder City, the Windy City, the Fashion City. Lännen talous romahti. There are mean things happening in this land. There are mean things happening in this land. There are mean things happening, there are mean things happening, mean things happening in this land. Suomessa nousi oikeisto. Sosialistisen työväenpuolueen 23 kansanedustajaa vangittiin tai heidät kyydittiin yli rajan. Näin tapahtui monelle muullekin suomalaiselle. Kommunismi oli kielletty. Stalin kollektivisoi maaseudun. Kommunistinen puolue puhdistettiin vaihtamalla jäsenkirjat.
Илья Маяковски ампуй итсенсе. В 29-м отмечалось десятилетие Коминтерна. Торжественное заседание открыл секретарь исполкома Коминтерна Отто Кузинен. Kuusinen oli Kominternin sihteeristön ja puhemiehistön jäsen, kuuluen järjestön tosiasialliseen johtokolmikkoon. И снова возвращался и сидел до поздней ночи. Вот и дома он еще работал, он еще дома работал. И говорит: "А вы еще здесь? Пришлите мне тогда документы". Коминтернин työmaa oli koko maailma. Kuusinen kirjoitti laajoja analyysejä Balkanin tilanteesta ja antoi ohjeita sekä Kiinan että Intian kommunistisille puolueille. Он считал, что это так надо и что это отвечает, так сказать, сталинской линии. Вот в этом, так сказать, и может быть и катастрофа коммунистического движения тех лет, что практически они как бы получали сверху указания, в каком плане анализировать ситуацию, анализировали эту ситуацию и давали наверх доказательства, подтверждающие те мысли, которые они получали раньше. И это было свойственно и Кусину в том числе. Кусисен huoneisto oli etuoikeutettujen talossa. Hän asui siellä yksin. Aino oli lähtenyt omille teilleen, Kominternin agenttina Amerikkaan, Japaniin. Mutta Moskovassa oli paljon naisia. Vuosi 34. Stalinin viimeinen vakava kilpailija Sergei Kirov oli murhattu. Ihmiset eivät tienneet, että tappokäskyn antaja oli Stalin. Moskovaan tehtiin toivioretkiä. Neuvostoliiton yhteiskuntarakennelmaa ei tueta ylhäältä eikä alhaalta, sillä sen jäsenet ovat vierekkäin ja olka olassa samassa tasossa. Kukaan ei tukeudu vain yhdeltä puoleltaan johonkuhun toiseen. Kaikki nojaavat toisiinsa. Yksilöt kehittyvät ja elävät kehässä, eivät toinen toisiaan tallaten. Kremlin punaiset tähdet asennettiin paikoilleen vuonna 1935. Neuvostoliitto oli semmoinen, minä osaan sitä oikein sanoa, se oli niin suuremmoinen asia. En osaa sitä oikein edes kertoa sitä, se on niin käsittämätöntä nykyään ihmisille. Kulissien takana käynnistyivät massavangitsemiset ja teloitukset. Ensimmäisinä uhreina olivat vähemmistökansallisuudet. Коминтерн 7. kongressi. Третьему пункту розданной. Kuusinen oli yksi kokouksen puheenjohtajista. Nousevan fasismin uhka yhdisti vasemmistolaisia. Komintern tunsi olevansa voimissaan. Johtoon oli noussut Georgi Dimitrov. Kokous päätti pyrkiä antifasistisen yhteisrintaman rakentamiseen. Sosiaalidemokraatit haluttiin nyt liittolaisiksi. Unsere Marschroute, die wir einschlagen, ist die Schaffung der proletarischen Einheitsfront. Komintern
на международной арене, в глазах демократической общественности, рабочего движения, выступал защитником, пропагандистом, так сказать, социалистического идеала, который якобы воплощается в жизнь в советской стране. И он передавал вовне искаженную картину реальной советской действительности. Вовне. А для советских людей Коминтерн как бы представлял олицетворение поддержки международным рабочим классом всего того, что происходит в советской стране. То есть он был как бы международным прикрытием того, что творила сталинская клика внутри советской страны. Мы обязаны партии большевиков! Мы обязаны ленинскому комсомолу! Мы обязаны нашему Сталину! Älä koskaan ole se, joka ensimmäisenä lakkaa taputtamasta. Der nächste imperialistische Weltkrieg wird zur Revolution führen. Das am Ende dieses Weltkrieges. Manche Görings, also nicht besser aussehen werden, so wie van der Lubbe in Leipzig. Es lebe! Es lebe unser herrliches Sowjetvaterland! Es lebe unser großer Führer, der Genosse Stalin! Puolue söi puolueen. Ensimmäisenä tapettiin vanhat uskolliset bolshevikit. Красный повар, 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 будто наш советский повар, плохо делает обед, плохо делает обед, обед, обед. Otto Ville Kuusinen avioitui vuonna 1936 armenialaisen lääkärin Marina Amirakovan kanssa. Вечером в кино приходили, каждый вечер там кино, субботу, воскресенье. Вот так мы проводили эти свободные от работы время. Ну, потом интересные у нас были всякие, мы соревнования устраивали, кто быстрее запомнит какие-нибудь стихи новые. Vuorossa oli SKP:n johto. Kuusislaiset Hannes Mäkinen, Jukka Lehtosaari, E.J.H. Lumivuokko, Hanna Malm ja Kullervo Manner oli surmattu jo aikaisemmin. Arvopoika Tuominen livahti Tukholmaan. Kuusinen yritti pelastaa Edvard Jyllingin nostamalla hänet SKP:n johtoon. Turhaan. Jylling tapettiin. 38. И он не знал, что делать. Потому что тут действительно была очень тяжелая обстановка. И он понимал, что если он пойдет куда-нибудь хлопотать, а это только надо было до него дойти, он понимал, что это... кончится очень плохо. Kun Kuusisen poika Esa ja Mini ja Taina vietiin, ei Kuusinen tehnyt mitään. И мы слышали, как по ночам лифт хлопал в 3 часа ночи. 4 часа и приезжали за людьми. И, ну, вы понимаете, что это сопровождалось и плачем, и
неприятными разговорами, громкими, потому что люди страдали. И нам было очень тяжело там жить, но что делать, это надо было так. Kuolemaan tuomittuja kominternilaisia. Zinoviev, Buharin, Radek. Pelko ajoi Kuusisen vaikenemista pidemmälle. Kuusinen on действительно политик, коммунистический политик. Поскольку Бухарин в силу того или иного, так сказать, политического расклада оказывается в оппозиции, значит, для Кусина он становится противником. Независимо от их личных отношений. Mitenkä voidaan näin tehdä ihmiselle? Mitenkä voidaan tehdä? Tässä maassa on voitu mitä tahansa tehdä. Tappaa ihmisiä, vaikka mitä tehdä. При этом видно, как держались те или иные люди, как их ломали, как они уже превращались из человека, который способен отстаивать свою позицию, в послушный механизм, который выполнял любую волю, так сказать, допрашивающего. Конечно, об этих людях трудно говорить как о нормальных людях, поскольку они осуществляли палаческую функцию. Но таких людей воспроизводила эта система. Каждый из них знал, что если он не добьется от подследственного необходимых показаний, то он сам может сесть на его место. То есть, Salaisessa poliisissa, NKVD:ssä, oli mappi myös Kuusista varten. Kuusinen tilattiin puhumaan tuleville NKVD:n työntekijöille. Hän puhui henkensä edestä. Missä kapitalistisessa maassa on kuultu, tai missä on edes ajateltavissa, että joku valtion turvallisuuselinten käsissä ollut tuntisi jälkeenpäin siitä kiitollisuutta niitä kohtaan, tuntisi, että ne ovat auttaneet hänet ihmisarvon mukaiseen elämään. Ei missään. Mutta Neuvostoliitossa on sellaisia esimerkkejä tuhansia. Ei siksi, että on erehtynyt, langennut, tehnyt rikoksen, vaan siksi, että on vahva ja vaarallinen yhteiskunnalle. Siksi suljettava, rangaistava, hävitettävä. Tammikuussa 38 Kuusinen kirjoitti puhdistuksia johtavalle Jeesuville. Suomen kommunistisen puolueen johto piti ja pitää edelleen nyt ja tulevaisuudessa kansanvihollisina jokaista NKVD:n toimesta vangittua. Только по окончании расследования он может быть освобожден и объявлен вполне реабилитированным. Что касается также члена неизвестно какого. Mitä tulee sellaisiin hiljattain vangittuihin meidän jäseniimme, I.V. Lehtosaareen ja muutamiin muihin puolueemme työntekijöihin, osoitimme heille luottamusta, erityisesti Lehtosaarta kohtaan, aina tämän vangitsemiseen saakka. Emme voi mitenkään epäillä, etteikö heidän vangitsemiseensa olisi ollut riittäviä perusteita. Я не печатала это письмо. А это такое официальное письмо, которое могло печатать только особый отдел. Yrittikö kirje pelastaa heidät, jotka olivat vielä ehkä pelastettavissa, tuomitsemalla ne, jotka oli jo tapettu? Otto Ville Kuusinen oli valmis. Maahan, jonka pimeys on synkkää pilkkopimeää ja sekasortoa, ja jossa valkeneminenkin on pimeyttä.
Kajaanin runoviikon kiinnostavimmat runot kuullaan muiden muassa Taisto Reimaluodon ja Aulikki Oksasen lausumina. Kajaanin runoviikon koskettavimmat hetket 6. heinäkuuta teemalla. Kajaanin runoviikon tarjontaa kuullaan myös Yle Radio